Tervepä terve, se on jälleen kerran Toikki täällä ja niin kuin lupasin, niin ripeästi tulee taas tätä tekkettiä toinen jakso. Ja me jatketaan ihan suoraan siitä, mihin viimeksi jäätiin, eli EMC:n kanssa nyt sitten jatketaan taistelua ja me päätettiin, että me tuohon laitettaisiin Diamond-putki, koska me tuohon sitten tulee taas sitten se Spider. Juu. Mulla menee kahdesta. Joo. Selvitin juuri, että Morningstar tappaa yhdestä tuolla se spideri. Ja tosta mä otin sen chestin. Ui vitsi, mä sain käsin. Kato, niin mulla on sillä armorit. Nää, oliks sulla sillä armorit? Ei. Joo. Niin tota, mä otin tosta välistä ton chestin pois, niin nyt nää menee tälleen vähän tasaisemmin tossa rako sen takia, koska... Noin. Sen otin siitä pois. Mutta täältä tulee jotenkin mukaan. Ai mistä se saa laitettua sillä lailla, että se... En tiedä. Itteläs vaan. Hei, tuuppa kattoo, kuinka nopea tätä nyt tulee täältä. Ihan semmi. Laitetaan sinne vähän jotain tavaraa sillä lailla, että sitä saa tultua sieltä vähän, niin sitten se ei niinku... Mut katoppa, kuinka tätä nyt tulee täältä. Kato. Niin. No niin, nyt on hyvä. Sitä tulee vaan koko ajan lisää. Nouseeks se? Mikä? Ei se pysy tossa nelosessa. Okay. 2, 3. Mut... laitetaan 7 overclockeri tähän, niin tätä... Älä pistä enää overclockeri yhtään niinkään. Mä laitoin yhden. Miksi? No ei sitten. Kato, se on siinä, että mitä nopeammin se tekee, sitä vähemmän tuolta menee yli niitä. Mihin se on se putki, mikä pumppaa sitä? Laitetaan tähän... Okei, joo, tota ei voi laittaa. Tsoikki, laitetaan tähän... yksi redstone-enginen vielä tähän päälle. Miksi? Tsoikki. Ei voi, kato, sit ne lensit just yli. Ai niin. Se oli se, minkä takia se ei voi enää laittaa niitä. Muutenhan se olisi ollut tosi hyvä. Niin olisi. Mutta on tää nyt, mä oon nytkin tarpeeksi hyvä. Jep. Kato nyt kuinka paljon sitä tulee sieltä. Jep. Mut mihin täällä on se välissä se chesti? Otitko sä sen pois? Minkä? Sen... Ei kun joo, niin otitkin. Kun se ei enää jakaudu 8, se on ihan turhaa. Niin, mut sitten kun sitä olisi tullut oikein paljon, niin sitten sitä olisi niinku... Mitä ihmeessä? Mistä ton monistuu? Noin. Jaa, tossa on enemmän EMC:t kuin Red Matterissa. No niin, siihen menee niinku... Dark Matter Collectoria, sitten Glowstonea ja Red Matteria. Jep. Tää pian tulla vaihtaa uraniumselle, että ne on kaikki pian loppu. Joo, tähän se räjähdä sit jos loppu. Ei, se vaan sammuu. Niin. Saikki näitten kaktuksen päällä on kukat. Joo. Mä mietin nyt, että... Mitä mä pukasin seinän? Seinää. Melkein mennä seinästä läpi. Mulla on 6 redstone. Näitä pitäisi saada kerättyä lisää. Mitä? Onko siinä Diamond-putkia jäljellä vielä? 3 tai 4, meidän talous on skeleton. Pistäkö tohon yhden Diamond-putkeen? No odota, kun täällä on tää skeletoni vai hakkaseksi. Et. Ai mihin? Tähän mikä menee tohon chestiin tää putki.
Mihin sä oot? Siellä. Ai mihin? Jaa, nyt mä tiedän minkä takia. Tuohon ensinnäkin. Okay. EMS tulee kato vähän kun ne menee puolet tonne. Ihmettelinkin minkä takia toimii niin helvetin hitaasti. Ja sitten, onko se sininen? Joo. Ei. Onko se toi? Joo. No niin! Mut no sitä niin. Vähentyy koko aika, kato sitten. Mistä? Täältä, relaystä. Muuttaako se sitä EMC-ks? Joo. Okei. Okay. No niin, no nyt kumminkin. Niin näitä keltaisia kapistuksia pitäisi saada lisää. Ai näitä kollaktoreita. Niin. Niin hei, saisiko tätä redstonea tortsi jotenkin tohon kiinni? Niin. No niinpä tietenkin. Nyt ne sammu. Joo, se yksi sammu. Laitetaan se. Tuo seinäkin. Näin. No vaikka niinkin. Nyt tossa sit taas paikka tällaisen. Jaa, kato se on nyt. Niin mutta jakso... sitten soikki, niin. Me tarvitaan toinenkin diamond putki tänne, kato. Niin, jos me laitetaan kollektori, niin sitten pitää laittaa. Mä haen semmosen. Joo. Eli tämä jakso tehtävä on nyt sitten tehdä noi kuntoon, nämä tuolla, ja sitten kun ne on tehty, me saadaan niin paljon EMC:tä, että me voidaan tehdä mitä lystää. Niin, me voidaan tehdä mitä lystää, te saatte laittaa toivomuksia, ja varmaan tähän jaksoon, että mitä te haluatte. Keltainen, no niin. Noin. Täältä on yksi tullut kollektori. Joo. Mä laitan sen tohon kiinni. Noin. Tonne vasit ja kaikki on hajonnut tää. Oikein meidän paikka on hajonnut kokonaan. Ei se haittaa. Haittaa se. Mä haen marblea. Mitä? Tänne on tippunut hirveästi blazepowderi tänne maahan. Niin onkin. Mistä on sitä marblea? Täällä on hirveästi lasia ainakin. Tuossa on marblea. Mä korjaan. Nyt täytyy odottaa. Pitäisikö? En mä kyllä viitti tuota kuoria pistää päälle. Se ei oo ehkä tarpeeksi hyödyllistä. Mutta nyt täytyy vaan sit miettiä, että miten mä saisin tästä vielä nopeamman. No. Puuputkehan ei voi muuttaa timanttiseksi. Hä? Voiko puuputken korvata timanttisella? Ei. Joo, sitä mä ajattelinkin. Että tuohon ei saada mitään. Vaikuttaako relaun alla olevat? Hä? Vaikuttaako relaun alla olevat kollektorit? Joo, tietysti. Joo, okay. No, se on siinä kiinni. Sitten en ota niitä. Tuli hakkaamaan kuorista vähän koalia. Joo. 20 kuolia, mitä tää vaan. Ei täällä on joku luola. Hän mä löysin ruuvia. Se oli retsi. Zombi. Tuolta tulee vähän yli noita Onks sun niitä diamond putki? No on siellä testis pari. Joo mä viepin. Eikö en? Apua, älä nyt crashaa. Onko mulla crashaa tai ihan just? Mikä?
No, mä tekit. Ja sepä outoa. Lasin EMC ei ole vieläkään noussut. Mä vaan tekkitin uudestaan. Joo. Se muutenkin krässäni. Mulla on noit energykristalleja tuolla. Joo, mut mä vähän veikkaan, ettei sitä lasin EMC:tä ikinä tullut nostettua. Joo. Se vaan on arvotonta. Mm. Mä en kyllä usko, että mä näet place powdereita katsotaan, että chestissä tarvitaan, koska sitä nyt tulee koko ajan lisää. Mitä? Lää laula. Wall-E on hyvä elokuva. Nyt olemme hieman umpikujassa, niin sanotusti. Hei, tehdään musketit molemmille. Ei. Miten se olisi ne teleport-vaipit? Ei tässä jaksossa, ehkä ensi jaksossa. Okei. Ja pitäisi löytää hyvä paikka, minne käyttää sitä. Joo. Mä mietin, että en miettinyt yhtäkäs mitään. Sä mietit, että et sä yhtään miettinyt yhtäkäs mitään, missä? Saiskohan tätä teijakonet vielä jotenkin nopeammaksi? En mä kyllä usko. Ei. Tää on kyllä Blaze Rodia tarpeeksi. Täällä on niinku... Mä otan näit Blaze Rodia. Jos tuohon laittais nopeammat pumput. Ei se auta. No, sitä tulis tähän ihan supernopeesti. Ei nyt pilata sitä jo pitää ehdomistu. No ei se mitään pilaa, se vaan nopeuttaa sitä. Mut kun se voi räjähtää. Joo. Sitä tulee muutenkin ihan tarpeeksi paljon. Kato nyt kuinka paljon mä sain Blaze Rodia sieltä. Mä pistän tän taas. Pikkasen EMC:tä. Niinku... Haippas lisää niitä sieltä. Ok. Näikö kuinka paljon niinku... Mä otin 7 stackia Blaze Rodeja, niin me saadaan yksi semmonen kollektori. 2. No ehkä ei. Ei 2. Tätä Blaze Powderia on ihan liikaa täällä. Mäkin tuun hakee sitä. Kun sitähän tulee sen koko ajan lisää. Niin tulee. Joo, hyvä. Ei kun meidän pitää saada pumppaamaan nopeasti sitä sieltä. Niinku. Niin sitä mä just sanoin. Mä luulin, että sä tarkoitit jotain toista juttu. Tuolta koneesta, kun sieltä tulee, kato kuin hitaasti tätä tulee. Mut tässä on jo semmoset, tätä ei voi pumpata enää nopeampaa. Joo, mut nopeammat pumput, sitä mä siihen. Se räjähtää. Taas zombi. Zombiolla näkyy aivot. Onko sun mitä soikki? Täällä on tullut tänne päällekin Blaze Rodei tossa sun... Ei! Mitä? Apua, hätätilanne. No mitä sä nyt teit? Eiku pikku hetki. Näytti niinku sitä ois mennyt ton siniseen putkeen. Whatever. Niin timanttiputki tähän, mikä menee tuolta ylhäältä tohon. Ot. Ai timanttiputki siihen ylhäällä. Niin. Ok. Meillä on sitten... Meillä on 2 niitä, että nää on yksi jäljellä sen jälkeen. Niin. Kyllä mä uskon, että me tarvitaan kahta enempää. Aina niitä voi tehdä lisää. Tää täyttöprosessi on ihan mukava. Mä muistan silloin, kun me muutettiin niitä öljypuketteja. Ei, ei.
kun ei ole mitään muuta tekemistä. Hei, mä menen kattoo muuten. Täällä on varmaan tavaraa täällä. Kokeoveni, se ei ollut mitään. Blastfurnaces on koal kokee. Joo. Yksi tohon vielä menee. Älä nyt laula. Niin, että yksi tuohon menee vielä. Kato nyt tuota paikkaa. Pikkasen sitä tulee nopeasti tuota EMS. Kato nyt. Ei mun Switch Wolf vieti. Ei kun kaksi siihen menee vielä. Tuuppa tänne. Mihinkä? Ei me tarvitse. Ei tätä toista yhtä timanttiputkea tarvii. Kato, tämä timanttiputki tästä siirrät tähän. Niin sitten tohon tulee yksi paikka lisää. Ai tähän ylemmäs. Odotas, mitä putkeet on jo? Tämä. Ja, se on cobblestone transport pipe. Pois siitä nyt. Joo. Näetkö? Joo. Nyt siihen tuli taas yksi paikka. Eiku joo, kyllä se timantti tarvitaan silti. Miksi? No, mutta mitä se sitten menee? Miksi se muka tarvitaan? No katoppa. Nyt täytyy laittaa silleen, että ainoastaan valkoisesta menee noin. Noni. Älysitkö nyt? Joo. Tää sai näitä Blaze Powderin pari, niin nyt tää tekee Glowstonea täällä tää meidän kollektori. Ja nyt tää tekee Mobiuspuelia täällä. Nyt se tekee Aeternalisvuoliin tosi hitaasti. Mulla olisi tämmönen radikaali idea. Kello kuvastin. Siihen tarvitaan yksi timanttiputki ja paljon redstone-engineja. Aha. Mitä jos me pistettäis toinen putki menee tosta? Mistä? Mitä se teki Aeternalisvuoli. Nyt tarvitaan mitään tuolla. Kiitos. Tämä. Täältä Ender Chest. Ei ku mikä onkaan EMP Chest. Energikondenser. Täältä. Häh? Toinen putki. Ai millai? Tästä. Maan alta. Ai se, menee. Niin. Sillä, että se yhdistyy tuohon pääputkeen timanttiputken avulla. Okei. Okay. Eli mä teen pari redstoneen minäksi. Ne. Mä kaivasin tunneli. Siitä tulee paljon hitaampi putki, mut ihan sama. Mut jos yhdistää sen maailman nopeasti. Niin sitten ei siinä sitten häviä mitään. Hei, tuuppa tänne. Venäpä. Tää jakso pitkittyy muutamalla minuutilla, mutta tota... Tehdään se. Häh? Tuuppa tänne. Niin. Toi putki, joka menee ylhäältä päin tohon. Niin. Saisiko sitä putkea mitenkään yhdistettyä tähän putkeen täällä takana? Ai et se menee tonne vaseen. Niin. Ei, kun tähän putkeen. Mihin putkeen? Et se menisi tästä tänne. Mitä järkeä siinä? No sit me saatais tähän taas yksi paikka. Yksi relau siihen ja monta. Tommosta lisät juttu. Joo, kyllä me saadaan se diamondilla. No pistäpä se silleen sitten. Odotapa. Täällä pääsee liikkumaan mitenkään. Tässähän on tarjotko tuskin. Tarjotko tuskin? Se on tarkoituskin. Ootappa. Mut siihen tarvii silti yhden diamondin sitten. Lisää vai? Niin, koska sitten kun siihen päälle laittais sen, niin sitten Ne tulee täältä vähän yli. Ei siinä mitään.
Katoks sitten, kun se laittaa tähän päälle, niin sitten se ei vaan... Ongelma on, että meillä ei ole yhtään Timua. Mut kun mulla on Diamond-putki. Ai jaa, hyvä. Onks toi... Mikä toi? Onks toi musta? Vihreä se. On se musta. Niin, juu. Ei, se on musta. Niin, nyt sä voit laittaa sen siihen. Meneekö sinne ihan helvetisti sitä? Mä laitoin sinne nopein. Häh? Kato. Sitten vielä. Timuja, niin hei, monistetaan timantteja. Ei, kun tuu nyt kattomaan. Odota. Nyt sit tämä putki täältä. Häh? Ai se joo, niin. Niin, mitä? Uuden putki, kiitos. Ei ole. No mä voin tehdä sen. Mä teen niitä moottoreita. Mä oon tehnyt 4 jo. Okei, hyvä. Täällä on kyllä uuden transportpaikka jotain. No mä tein jo 8. Vaa. Vitsi, kilpajouksun voitti Evilsi. Häh? Kato... Soikki. Kato, laitetaan... Laitetaan tää redstone tortsi pois, laitetaan se toho. Laitetaan sillä lailla, että se yhdistyy tästä kohtaa. Tu katto. Pikku hetki, ideoita pursua liikaa. Eikä. Me tarvitaan stone transport. Tarvitaan lisää timanttiputkia. No, tee niitä. Ei oo timantti. No, ei, ai yhtään. Ne. Transportation table. Aivan. Mitäs kuvaisimme kolmannen jakson putkeen? Ihan se on varmaan ainoa vaihtoehto pitää nämä jaksot hyvässä pituudessa, joten me jatkamme aivan kuuden päivän päästä. En nyt. Mä taas menen ihan sekaisin, kun mä palaan taas näihin juttuja. Mä muistan silloin, kun mä aloitin YouTuben mukaamisen, niin mä kuvasin 30 jaksoa putkeen. Niin... Nähdään ensi jaksossa ja Evilsi voi sanoa hei po hei. Hei vaan.